Ollaan Sissangilla Lettukesteellä. Tuolla menee moottorikelkkareitti. Ja tuolta laskee hiihtäjiä. Nämä on tulossa Lettukesteelle. Me ollaan Sissangen mutterikämpällä. Siellä on Petri, se on kahvihommissa. Laittaa meidän vieraille kahveja. Ja täällä on minun operaatio. Lettujen paisto. Jonkun verran niitä on tullut tässä jo paistettuakin. Toivottavasti sieltä tulee nälkäisiä hiihtäjiä. Ainakin hyvin näyttää luistavan. Tervetuloa Majataloon ja Sissangin Lettukesteen.